Minä olen Jorma Juurikkala ja nyt tästä aluksi voisin vähän itsestäni kertoa, että olen yhtiössä töissä nimeltä Kananpaska. Tienaan vuodessa noin 5 miljoonaa. Minulla on kaunis vaimo, 2 lasta ja iso talo. Omistan myös mökin meren rannalla ja minulla on myös helvetin iso paatti. Minulla on näin viikonloppuisin tapana pelata ystävieni kanssa pokeria ihan reilulla ja pelillä ja pienillä panoksilla tietenkin. Yle TV otti minun yhteyttä viime viikolla ja pyysivät, että jos tehtäisiin dokumentti uhkapelaamisesta. He pyysivät siihen minua ja luonnollisesti minä suostuin. Tästä lähdemmekin nyt sitten viettämään peliiltaa ystävien ja kameroiden seurassa. Tässä on mun parhaat kaverit. Heillä on hienoja lempinimiä. Vilta ja Veikko ja Tappa ja Toni. Toni myy leikkiaseita ja Vilta ja Veikko myy jauhoja. Aletaan sitten pelaamaan. No niin, miten olisi panokset, jos aloitettaisiin tällä 50 rauhallisesti pienillä panoksilla pelata. Sitten ketä on jakajana? Kyllä mä luotan tähän Vilta ja Veikkoon. Nyt tuli kyllä varma voitto. Joo, mä vaihdan tästä 3. Selvä. Jos vähän korotettaisiin panoksi, mä heitän 2 tonnia. Kortit pöytään. 7 pari. Se on hyvä. Se on tuossa. Joo. Mä täyskäs. Kuinka toi voi olla mahdollista? Äläpä poika kysele liikaa. Hyvä jätkä. Hyvä tyyppi. Joo. Tommosen 10 tonnia. Sitä pikkuraista. Pistetään semmonen. Isoja panoksia pojilla, mutta ei se sitten niin haittaa. Vaihtaako joku mitään kortteja? Ei tarvi minunkaan. Se on 3. Joo. Mulla on vaan täyskäsi. Mut Vähän voi laittaa. nyt. Mutta toi on täysin samat kuin äsken. Kyllä pojilla käy tuurikella nyt erta kaikkisista. Tämä on kyllä reilu jätkä tämä Toni. Sehän se saikki jo kortin. Noi on ylimääräisesti noin. Mutta ei näköis tarvitse. Mikäs panos? Kai sitä vois vaikka 15 hyvä. Selvä, no siinä taisi mennä mun ihmiset. No kyllä mä nyt voitan, nyt jos ikä. Mä vaihtaisin 1 kortin. Ei, vaihtaa kaikki kortit. Mulla on tässä 7 pari.
Kyllä sä näette hyvältä, joo. No. Joo. Ei mulla kanssa löytyy kun täyskäsi tosta. Kyllä semmoista tuuria pojilla. Ei hele. Joskus sitä on, joskus sitä taas ei. Joo. No niin. Ei mitään pisteitä tästä, kato. Panokset pelipisteitä. 20 tonniakin pyytään. Mulla ei ole tästä niinku vaihtoehtoja muuta kuin pistää kortti ja venepeliin. Kortissa on 50 000 ja veneessä on 50 000. Kyllähän tommosen pikkurahat tosta äkkiä. Pelataan nyt tällä pienellä panoksilla. Näitä näyttää. Ei mitään, mä voisin korottaa tosta pistää vaikka 500 tonnia pistää siitä. Ja toista. Mä voisin vaihtaa tästä pari korttia. Nyt kyllä. Mitäs pojilta löytyy, hä? Mitä siis? Pistäisit vaan panokseen. Ei joko loppu rahat kesken. Mitäs me pistetään. Ei oo muuta vaihtoehtoa kuin pistää talo myyntiin. Paljon maksaa. Se on noin 500 000. Kyllähän tuommoiset on. Kyllä se on. Se nappikauppa on kyllä se käy. Jatketaan siitä. Pistetään vaikka 600 siihen. Mä pistän mun molemmat kersat myyntiin ja vaimo. Kuinka vanha se ukko on? 32-vuotias. Kyllähän tuo kelpaa. Kyllä se menee. Se on 10 000. Sovitaan niin sitten. No niin. Pistetään korttia pöytään sitten. Mitäs sulla löytyy? Se on väri! Kiitos! Kiitos! Se on kyllä pirun hyvä. Älä poikaa hoppuile siinä. Ei jumalauta! Kun ei mullakaan ollut kuin 4. Mutta se väri on kyllä, se on erittäin hyvä. On se, ei se mikään huono. On se mikä. Ei perkele! Välillä käy. Älä poika hoppuile siinä. Saat viinapullon lohdutuspalkinnoksi. Ja älä kalppia sitten. Niin kuin olisit jo. Kyllähän tuli hyvät rahat tänään. Tuli ihan. Kyllä niin paljon kuin eilen. Terve! Nyt oli semmonen tilanne, että muuta Brasilian saman. Ai siellä ottaa velkaa. Joo. Ei. Oot sä tulossa tänään tänne näin? Kaikki meni. Oli se sitten rahaa tai ei. Vaimo lähti, lapset jätti. Viina jäi ja tupakki jäi. Talo meni. Ja peli meni päin helvettiä. Aha. Ja sitten kamera vaihto. Ja sitten kun mä pistin se vitu kortit siihen niin oli se kumma juttu helvetillä. Pojilla oli täydet kädet siellä ja sitten jumalauta.
Kyllä piristys. Tämä on oikein niksi-opas tämä pullo. Tässä oli join puolet vitun omaisuudestani helvettiin. Ja katsotaan. Miksi tää korkki on kiinni? Siellä on mun vedenmaa. Jorma. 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 Autakehä. Ei vittu ole mun nimen, hä? Ymmärrätkö lainkaan sit tulee uuden nimin alalla? Aatala! Anna jumalata kun mä ymmärrän, mutta nyt ole Jorma! Pane Jorma vittu, hei! Saatana! Vittu kun menikin pelaamaan. Kyllä oli niin tyhmä teko. Tosi tyhmä teko oli mun mielestä ainakin. Pikku hetki. Onko se tupakki? Ei ole. Joo. Kukas nuoretko? Mulla on se pikku neuvo annettava teille. Älkää missä niissä ikään harrastako reipelejä eikä sun muita. Kun siitä tulee tämmönen kun minustakin, että haisen paskalle ja juo viina ja perhe mennyt ja älkää missään nimessä, älkää missään nimessä, ei ikään. Tämä on kuule kultainen neuvo. Tämä on kultainen neuvo tämmönen. Voin mä tulla punkkaamaan teille. Ei se kyllä onnistu. Helvetti. Perkele! Saatanan tavalla. Joo, mutta tässä oli tämä dokumentti. Ihan... En mä nyt oikein sanoa, että kiitos ja vaan ja älkää nyt missään Herran nimessä pelatko.